Nyt on jo niin kuin aamusilläin, että ne voi herättää. Niinpä. Sitten mun vuoro menee nukkumaan ja ne saa olla hereillä. Niinpä. Mä käyn kattoo mitä kello. Okei. Okay. Kello on sen verran, ne voi nyt käydä herättää. Se on jo 8. Okei, mä menen. Mennään. Herätys kello on 8. Onks pakko? Hei, sä oot kuule prinsessa. Joo, okei. Vaatteet pitää vielä kalita. Mene jo. Herätys kello on 8. Ouch. Oh. Joo, mä herään. Okei, hyvä. Mitä sitä nyt pukis? Kiva. Nämä. Mä olinkin laittanut ihan samaa. Aha! Ylä. Hei! Tää ei oo reilua. Apua. Tää ei oo kivaa. Kiitos. Eli mä laitan nämä. Nyt nopeasti. Noniin. Murrosekki. No niin, vihdoin. Ihan sama! Me sinne sen kirustettiin. Huomenta. Huomenta. Ja mä vihaan mun rusettia tästä lähtien. Ai jaa, miksi? Se irtoilee mun päästä. Ai jaa, haluatko lautasen kenties? Joo. Joo, tahdon. Jos syötävää. Joo, hae vaan. Voit sä tuoda mullekin? Mitä sä haluat? Ihan sama. 1, 2, 3. Mä otan 3. No, mä otan 1. Okay. Tässä. Thanks. Mä sain maissia. Mä sain luun. Okay. Mä laitan tänne lautasille. Haluatko juotavaa? Joo. Tuut sä jo? Tässä on. Mummikin ai siinä on mummi. Jokisti. Thanks. Nom. Se oli hyvää. Nom. Mä voin tiskaa, jos sä et halua. Joo, ole hyvä. Et sä laittaa ne jotenkin siistimmin. Joo. Mä voin viedä ne. Wow. Au, kaatuilen koko. Pitäisikö eläimellekin antaa jotain ruokaa? Näköjään pitäis. No, anna sille. Mitä? No, jotain hae. Oh. Niin, ole hyvä. Siinä. Oppa hyvä. Mä menen nyt tonne. Onks hyvä? On. Mä ehkä yritän vielä laittaa sen mun rusetin. Ootas. Missä mun rusetti? No niin, mä sain tän rusetin mun päähän vihdoin. Ihan sama, mä en jaksa. Teille tuli vieras. Okay. Kuka? Joku poika. No päästä sisään ihmeessä. Niinpä. Okei. Nyt. Kuka viitsi apua? Okei, mä äkkiä laitan. No mulla on jo hyvin. Ai moi, täällä te olette. Moi. Moi. No, mennäänkö me sinne? Minne? Minne? Ai niin joo, ettehän te tiedä, se on vaan mun.